siis YKK5/5. Mä puhun Suomi-tuben laskurista, joka syntyy mun koodista. Tässä pieni lista sen lumeenista, jos nimesi tunnistat. Harmaa korvan V-logi mukana Excelia, jovi ei yhdessä vaan erikseen. Tää laskuri etsii jokaiseen. Sen Niilon jolta halkes pohja, mutta onneksi Marko korjaa. Aamit 2 H:lla, eri jutut kuin Mister Tuomolla. Löytyy kahvi hirmu saamijaaneen, joilla oli laanit. Amppu rulaa ja pelaa. Joku keskiviikon selitykset selittää, toisen kissa lentää sateenkaari perässään. Hei Suomi-tube, paljonko meitä on? www.toninummela.com/kautta Suomi-tube. Se tubettaja niittää, kyllä Suomessa videon tekijöitä riittää. Moi Suomi-tube, paljonko meitä on? www.toninummela.com/kautta Suomi-tube. Nyt pitää kaikkia teitä kiittää ja suomalaiset yhdeksi numeroksi liittää. Aikainen on Darudeville, antakaa armoa isille. Pottu X Leinonen, striimaa serva on maginen peli. Se raitseri eri tavalla, Tremorgieri, Sleikkaria, Nesret kuvaa, Vespa haluaa puhua. Tanja, Elvira, Tea, Marika, moi vaan moi Mari Veronika. Ylis Ransu, Piskun blogi, Antsu Rassu, Suomi-blogi. Messissä on herbalisti, ei yrtit kasva on kiltisti. Mentaalisavukkeen reivit, heipotu koira on Suomen Bruce Wayne. Ja John BD yliaktiivisesti härpättää. Gropin kanssa rimmaa, jolo, swag. Yhden videoiden kesto on tasan 10 tuntia. Moni päättää näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Hei Suomi-tube, paljonko meitä on? www.toninummela.com/kautta Suomi-tube. Se tubettaja niittää, kyllä Suomessa videon tekijöitä riittää. Moi Suomi-tube, paljonko meitä on? www.toninummela.com/kautta Suomi-tube. Nyt pitää kaikkia teitä kiittää ja suomalaiset yhdeksi numeroksi liittää. Terve kaikille, meikäläinen on Toni Nummela. Smergos! Tervehdys ihmiset, se ois Toni Nummela tosiaan. Pate 246, ei tää oo pelkästään generaatio uus. Se on viherahon Pasi radiossa seuraa nasi. Tai iltapalamies autopesussa tai tornadossa. Tee niitä videoita, keksi omia ideoita. Ala pitää päiväkirja, älä mollaa ketään irjaa. Mene metsään niin kuin Tume, keksi uutta niin kuin Jonets. Katso Artun tai Katempu, liida jengi niin kuin Ampu. Aina joku mollaa, älä sekoita sun pollaa. Ehkä ylilauta trollaa, muista tilata myös jollaa. Laula vaikka kameran mikkiin niin kuin Anssi Vaittinen. Susta saattaa tulla uusi Eero Raittinen tai Jussi. Hei Suomi-tube, paljonko meitä on? www.toninummela.com/kautta Suomi-tube. Se tubettaja niittää, kyllä Suomessa videon tekijöitä riittää. Moi Suomi-tube, paljonko meitä on? www.toninummela.com/kautta Suomi-tube. Nyt pitää kaikkia teitä kiittää ja suomalaiset yhdeksi numeroksi liittää. Hei Suomi-tube, paljonko meitä on? www.toninummela.com/kautta Suomi-tube. Se tubettaja niittää, kyllä Suomessa videon tekijöitä riittää. Moi Suomi-tube, paljonko meitä on? www.toninummela.com/kautta Suomi-tube. Nyt pitää kaikkia teitä kiittää ja suomalaiset yhdeksi